tapahtunut jotain? Miksi sinä olet niin negatiivinen? Miksi sinä olet niin negatiivinen? Tämä menee tosi hyvin. Tämä ei ole mitään hätää. Thank you.
Kiitos eilisestä. Kiitos huomisesta. Kiitos Viitasaari. Kiitos. Kiitos, että mä saan olla mukana. Mä siivon vaikka ne vessat, että mä saisin olla. Kiitos. It's a great pleasure to work with you. Thank you so very much. Ei tässä auta muu kuin masturboida.